sekin on musta kauhean olennaista, jos ajattelee niin kuin sitä epäonnistumisen tematiikkaa, niin se tavallaan, niin kuin, että niin kauan kuin itse tavallaan tekee päätöksiä, valintoja, ja niin kauan kuin itse tuntuu, että mä niin kuin tein valinnan jotenkin täysin tietoisena täydestä sydämestä, niin ei silloin tavallaan ehkä ole edes kauheasti vääriä valintoja. Mä olin yläasteella 8-luokalle. Me muutettiin uuteen kaupunkiin ja meni uuteen kouluun. Ja ensimmäisenä koulupäivänä se on aina pelottavaa mennä uudelle yläasteelle. Siellä on monta sataa oppilasta. Ja sitten mä sain idean, että mä harrastin tanssia. Että mä haluan tehdä tanssiesityksen koko koululle, että se olisi ikään kuin hyvä tapa jotenkin esittäytyä ja saada kavereita ja ihmiset taisi niin kuin otteen siitä, että mistä musta on kyse. Nyt mä en ehkä ajattelisi, että se oli hyvä idea, mutta silloin mä ajattelin, että näin toimitaan. Ja tää oli pieni koulu maalaiskunnassa ja sitten mä menin rehtorilta kysyin luvan ja hän innostui tietenkin aiheesta ja sitten sovittiin kuukauden päähän, että koska on mun tanssiesitys auditoriossa ja mä sitten koko kuukauden hulluna treenasin tanssia ja mietin koreografiat ja vaatteet ja valot ja jutut ja tein kouluseinille Jani Toivolan tanssishow-julisteita ja olin tosi innoissani ja samaan aikaan tietysti jännitti hirveästi, koska se oli mulle jotain tosi tärkeää ja rakasta ja ikään kuin paljon pelissä, että nyt mä, niin kuin, mä näytän itseni ja osaamisen ja tuon sen niin kuin teidän eteen ja no sitten se päivä tulee ja kaikki tulee sinne auditorioon ja biisi lähtee soimaan ja sitten mä olin jonkun opettaja rekrytoinut, joka painoi siis mankan nappia, että musa lähti soimaan ja toinen veivasi juhlasalin verhot auki ja no mä tuun sieltä sitten lavalle intoa puhkuen yksin tanssimaan ja musa soi ja sitten mä oon tanssinut varmaan vajaan minuutin, kun mä ikään kuin tajuan, että nyt tää ei ehkä meekään ihan niin kuin mä olin odottanut. Vaan mä tajun, että mä tanssin koko koulu edessä ja mä rupean kuulemaan sieltä musan lomasta, että jengi huutaa aika negatiivisia asioita. Että sieltä kuuluu, että neekeri, hintti, neiti, homo ja aika nöyryyttävä tilanne. Ja totta kai se ensimmäinen tunne on se, että mun pitää juosta pois täältä lavalta ja mennä kotiin ja sanoa äitille, että meidän pitää muuttaa Rovaniemelle, että mä en voi ikinä enää tulla takaisin tänne. Mutta sitten mä en kuitenkaan juossu sieltä lavalta pois, vaan mä jatkoin sitä tanssimista. Ikään kuin jotenkin mä en vaan niinku saanut itseäni pois sieltä lavalta, vaikka samaan aikaan se tuntui ihan kamalalta. Sitten mä jatkoin sitä tanssimista ja yhtäkkiä se täydellinen epätoivo muuttuikin aivan päinvastaiseksi. Yhtäkkiä mulla oli semmoinen olo, että mitä enemmän mä kuulin niitä huutoja sieltä yleisöstä, niin ikään kuin sitä vahvempi ja voimakkaampi ja itsevarmempi olo mulle tuli. Mitä enemmän ne ihmiset huusi niitä asioita, niin sitä kirkkaammaksi mulle tavallaan tuli se, että tässä menee mun rajat. Et niin monta kertaa, kun mä oon antanut noiden tyyppien päättää, että mitä mä saan olla tai en saa olla. Mutta tää tanssi ja esiintyminen on mulle jotain niin tärkeää ja rakasta, että tästä mä en voi päästä irti. Ja ikään kuin se epäonnistumisen hetki näytti mulle, että mikä on mun elämässä semmoista tärkeää, minkä puolesta mä oon valmis taistelemaan ja mitä mä haluan ikään kuin viedä elämässäni eteenpäin. Et ikään kuin jos jokaisen elämään kuuluu se, että se ympäristö tavalla tai toisella välillä haastaa meitä siinä, että ketä me ollaan ja mihin me ollaan menossa ja mikä meille on tärkeää, niin mulle se pieleen mennyt esitys niin sanotusti olikin onnistunut esitys, koska mä tavallaan löysin sen esiintyjän.